Hei! Olemme tulleet esittelemään Lahden elektroniikkatuen liiketoimintasuunnitelmaa. Olemme Anni Metsälehto. Hei! Juhana Salminen. Hyvää päivää. Ja Emma Tirronen. Valitettavasti Ylösen Mikko ei päässyt tänään paikalle. Kerrotaan hieman sisällöstä. Ensin kerron teille yritysesittelyn, jonka jälkeen Anni jatkaa liikeideasta ja palveluista. Viimeiseksi Juhana kertoo hintavertailusta ja markkinoinnista. Eli yritysesittely. Lahden elektroniikkatuki eli LED Oy on perustettu vuonna 2012 ja ensimmäinen vuosi oli menestys. Yritys on perustettu opiskelijavoimin ja kaikki on aloitettu aika pienestä toiminnasta. Alussa yrittäjiä oli yhteensä 4 ja pelkästään yrittäjävoimin pyöritettiin koko yrityksen toimintaa. Kyseessä on tosiaan elektroniikka-alan palveluyritys. Ensimmäisenä yritysvuotenaan yllättiin huimiin tuloksiin. Lähes 200 000 liikevaihtoa ja siitä 23 500 liikevoittoa. Ja tosiaan, koska kyseessä oli nuoria yrittäjiä ja heidän ensi yritys yrittäjinä, niin tulokset oli erittäin paljon odotukset ylittävä. LED Oy on valittu vuoden lahtelaiseksi yrittäjäksi. Ensimmäinen vuosi on ollut menestys, ja se toki tarkoittaa vain sitä, että seuraavien vuosien tavoitteet on asetettu korkealle. Tällä hetkellä toiminta pyörii aika pitkälti Lahden alueella, mutta tavoitteena on laajentaa toimintaa Päijät-Hämeen alueelle. Kiitos. Seuraavaksi Anni jatkaa. Ja kiitos Emma. No niin, eli siis seuraavaksi tästä liikeideasta hieman enemmän. Eli LED Oy on kodin ja yritysten viihdeelektroniikkaan sekä mobiililaitteisiin erikoistunut tuki- ja huoltopalvelu. Palvelemme siis puhelimitse sekä henkilökohtaisesti kotikäynneillä. Toiminta aloitetaan aluksi Lahden alueella ja mahdollisuuksien mukaan laajennetaan lähialueille, kuten Nastolaan, Hollolaan, Orimattilaan ja niin edelleen. Tulot saadaan kotikäynneistä ja näistä puhelinpalvelumaksuista. Yrityksen asiakkaita ovat ihan nämä yksityiset henkilöt sekä sitten yritysasiakkaat, eli pienet yritykset, joilla ei ole omaa elektronista henkilöä tai mitään teknistä tukihenkilöä yrityksessään. LED Oy panostaa erityisesti ikäihmisten palveluun. Vierailemme seniorikodeissa opettamassa vanhuksia elektroniikan saloihin. Ja tämä asia on sellainen, mitä me koetaan, jota tarvitaan tällä hetkellä tämän alan markkinoilla. Ja meidän arvoihin kuuluukin tällainen asiakaspalveluhenkisyys ja ihmisläheisyys. Oliko tähän vielä jotain lisättävää? Itse asiassa pieni tarkennus tähän edelliseen. Kiitos Anni, kun muistit. Tarkintaisin sitä, että yrityspuolella yrityksemme toimii koko Päijät-Hämeen alueella, mutta yksityisasiakkaita palvelemme tällä hetkellä ainoastaan Lahden kaupungin alueella. Kiitos. Kiitos. Juhana. Siirrytäänkin sitten vielä vähän tarkemmin meidän näihin palveluihin. Eli me tarjotaan palveluita siis yksityisasiakkaille, joihin kuuluu tämä puhelinpalvelu, eli neuvonta- ja huoltopalvelu. Tehdään myös kotikäyntöjä ihan henkilöasiakkaille, eli kuka vaan voi meille soittaa ja tilata kotikäynnin, johon kuuluu sit korjausta ja opastusta näiden tuotteiden, elektronisten laitteiden saralla. Ja tämä meidän toinen asiakasryhmä oli siis nämä yritykset, joille me tarjotaan yrityskäyntejä. Ja heille myös tarjotaan korjausta, opastusta ja päivitystä. Ja toinen palvelu, mitä tarjotaan yrityksille, on nämä yrityskoulutukset. Eli voidaan järjestää erilaisia koulutuspäiviä, joissa me sit opastetaan elektroniikan hoidossa. Ja tässä olikin sitten kaikki, mitä minulla oli tästä
kerrottavaa ja Juhana jatkaakin sitten seuraavalla osiolla. Kiitos Anni. Siirrytään hintavertailuun. Olemme tässä ottaneet vertailuun alamme toisen ja suurimman kilpailijan Helpsonin. Helpson toimii Lahden alueella, mutta myös koko Suomen alueella ja tarjoaa samankaltaisia palveluita kuin LED Oy. Hinnaltaan molemmat yritykset ovat saman hintaisia. 49 €, mutta LED Oyn valitseva asiakas hyötyy enemmän. Koko pakettiin kuuluu kotikäynti, työ ja neuvontapalvelu. Ja sen lisäksi kuluttaja saa eräänlaisen takuukäynnin, jos korjattu tuote ei täytä odotuksia. Sitten puolestaan puhelinpalvelumme, kuten näette, se on euron kalliimpi kuin Helpsonilla. Mutta asiakkaamme ei joudu jonottamaan puhelimessa ja ratkaisu ongelmaan kuin ongelmaan löytyy tutkitusti nopeammin. Ja samalla asiakas pystyy varaamaan vaikka kotikäynnin puhelimella. Siirrytään markkinointiin. Tässä näkyvät kaksi segmenttiämme, yritysasiakkaat ja yksityisasiakkaat. Markkinointikanavina käytämme lehtiä, paikallislehtiä pääosin. Etelä-Suomen Sanomia, Uuttalahtea ja esimerkiksi Itä-Hämettä. Radiopuolella paikallisradiot myöskin, Radiovoima ja Lahden Radio. Olemme myös aktiivisia toimijoita sosiaalisessa mediassa, Facebookissa ja internetissä. Meillä on toimivat kotisivut ja toimimme aktiivisesti myös erilaisilla foorumeilla. Ja kenttätyö on yksi näkyvimpiä yrityksemme osa-alueita. Tässä näette yrityksemme huoltoauton, joka erottuu hyvinkin selvästi katukuvasta. Vielä tähän loppuun haluaisimme kiittää. Ellei kellään ole enää mitään kysyttävää. Kiitos. Selvä. Kiitos. Kiitos.